Kirjasto täyttää 150 vuotta. Haluatteko jättää onnittelut kirjastolle? No mikä ettei. Paljon onnea. Se on kunnioitettava ikä. Hyvältä tuntuu. Onnittelen lämpimästi 150-vuotiaasta Helsingin kaupunginkirjastoa siitä sivistystyöstä, jota se on tehnyt jo sukupolvien ajan tässä kaupungissa. Onneksi olkoon kirjasto. Käytin jo kirjastoa silloin, kun olin alle 20-vuotias, kun Rikardin kadulla oli vieressä kirjasto, niin se olin aika paljon käytin sitä. Kirjasto täyttää 150 vuotta. Haluaisitko onnitella kirjastoa? No totta kai halutaan onnitella, koska olen kirjastoaineiden opettaja tuolta Keravalta. Ja... Olen vastikään päässyt eläkkeelle tässä vuoden alusta ja haluaisin nyt lähettää niin kuin näistä väljistä tunnelmista parhaat terveiset nykykollegoille ja näille, jotka tekee työtä eteenpäin.